Hyvää lauantai-iltaa vaan sinne YouTuben väelle. Nyt voisi tehdä vuorostaan sitten saunajuomavinkki-videon, eli vuorossa olisi nyt tämmöinen tuote kuin Olvin Leguana Lonkero. Leguana Lonkero. Tän näköinen tölkki siis. 0,5 litran, 5 litran tölkki. Ja alkoholipitoisuus on 4,7%. Ja tätähän muun muassa saa meidän lähikaupasta, eli S-Marketista. Vilkas taas tuoteselostetta. Ainekset, omenaviini, vesi, sokeri, hiilidioksidi, appelsiini- ja guavamehutiivisteet, aromit, säilöntäaineet, kaliumsorbaatti, natriumdisulfiitti, ynnä muuta mielenkiintoista. Mut joo, lähdetään sitten tuoksutestin kautta maistelemaan. Meikäläisen nenään korostuu niinku lähinnä tommonen hetelmäinen ja sanoisiko myös hivenen mehumainenkin tuoksu. Sit maistetaan. Tämmönen appelsiinimehun makuinen lähinnä ja sitten tässä on myös pien raikkauskin myös maussa havaittavissa. Otetaan vielä. Kyllä, näin on, eli appelsiinimehun maku maistuu lähinnä ja sitten semmoinen raikkauskin on havaittavissa. Ihan jees tuote mielestäni. Eli kai tälle voisi pistää semmoisen 3,5/5 arvosanaksi. Kyllä. Mutta eipä tässä tosiaan tämän kummempia niin näihin Leguana-kuviin. Täältä tähän.